Morjesta taas. Se on Niksa ja Lintu37. Joo. Ja nyt tässä ajateltiin kuvata taas pihalla ja mitäs nyt tässä? Otas vaikka kauhuveelogia. Tai no. Ei. Mitähän me nyt tehtäis? Mennään leikkikselle. Mennään leikkikselle. No niin, nyt kun me mennään tässä leikkikselle, voitais pienis pätkätys. Nähdään kohta. No niin, nyt me ollaan siellä leikkiksellä. Mennään ihan tuonne leikkikselle. No niin. Eli ollaan leikkipuisto. Tuolla on vähän pari keinua ja hiekkalaatikkoja täällä. Wow. Siitä. Yleensä löytyy sitäkin ollut. Niin. Mikko! Kuka toi on? En mä vaan mitään. Mennään äkkiä pois. Meillä on joku! Ei saa! Ei! Mikä se on? Kammo tuolla! No niin, nyt tuolla joku johtas meitä äsken. Aika pelottava juttu. Mutta päästiin nyt sitä pakoon. Se on taas tuolla. No. Se on taas tuolla. Te katselette! Kyllä välttämättä! Te katselette kyllä välttämättä huomasit, mutta tuolla se seisoo. Se on tuolla sinisen autoilu. Se lähti meitä! Oi se onko niin? Tuolla! Ui näkee! Kolme minuuttia jää kohta. Anna kaveria.